opettamaan Kuusamoon. Pyydämme teitä vielä istumaan paikoillaan ja pitämään toravenne kiinnitettyinä aina sen saakka, kunnes toraven merkkivalo sammuu. Olette varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjen lukuja, ettei tavaroita putoa. Opilaitteni käyttö normaalitilassa on nyt sallittu. Ja tupakointi on kielletty myös koneen ulkopuolella. Koko miestinnäri on vakoutunut olitteiden viihtyneen tällä lennolla. Kiitoksia. Oikein mukavaa lauantai-illan jatkoa ja tervetuloa uudelleen. Welcome to Kuusamo. Please remain seated and keep your seatbelt fastened. After the seatbelt sign has been switched.